Moikka. Tosi paljon kiinnostusta herätti nämä A500 mini. Videot tuli hirvittävän määrä kommentteja, kysymyksiä ja muuta, niin päivitetään ihan pikkusen tästä uusia ominaisuuksia, mitkä on just nyt tullut. Eli tässä pari päivää sitten tuli tämä versio 1.1.0, joka on ensimmäinen isompi päivitys, ja siinä muuttui muutama asia, ja nimenomaan liittyen noihin muiden pelien latailuihin. Nämä pelit nyt on nämä sisäänrakennetut jokseenkin ennallaan, mutta tosiaan täältä. Mutta mä näytän ensin tuolta valikoista semmoisen asian, mikä jäi silloin viimeksi, eli täällä valikoissa Advanced Options. Niin täältä löytyy tämä Expert Mode. Ja tämä ei ollut viimeksi päällä, ja tämän kun laittaa päälle, niin löytyy sieltä VHD Load asetuksistakin kaikkea uutta. Voin näyttää sen nyt ensin, eli kun mennään tuonne tikulle, missä mulla on VHD Load juttuja, ja otetaan joku vaan tosta. Niin sitten katsotaan tuolta Game Settings-menusta, niin täällä on tämmöiset oleelliset asiat. Eli tässä on Blitter-moodi, eli Blitter on tämä muistinsiirtoon, kopiointiin liittyvä apusuoritin. Ja sitten on Copper, eli Coprocessor. Tämä nyt sitten vaikuttaa, että kuinka tämä Blitteri toimii. Nämä asetukset ei ihan hirveästi kerro, mutta periaatteessa kuitenkin just sen, että miten niin kuin ne ohjelmat käyttäytyy. Ja nyt tässä on niin kuin tämä Wait on tämä oletusasetus, ja sitten voi kokeilla näitä Normal ja Immediate. Sitten täällä toinen Optimize Copper. Jos laittaa tämän päälle, niin silloin pyritään niin optimoimaan sitä copperia. Copperia käytetään monissa demoissa ja muissa kaiken näköisiin jekkuihin. CPU JIT tarkoittaa sitä, että se antaa mahdollisimman ison suoritin tehon sille koneelle. Tätä ehkä harvemmin tarvii, mutta kuitenkin joskus. Ja sitten tämä, eli paljonko laitetaan muistia, niin tämä on jännä, koska oletuksenahan tässä on 8 megatavua chip ramia ja 0 megatavua fast ramia. Chip ram on se, mitä Amigan erikoispiirit voi osoittaa, ja fast ram on sitten se, mikä on ainoastaan suorittimelle, ja sen takia se nopeuttaa sitä. Mä pidän tätä jännänä, että tämä on edelleen näin, koska sanotaan näin, että ensinnäkin Amigan niin kuin se yläraja, oikean Amigan, on 2 megaa. 8 megaa mun mielestä suunniteltiin johonkin, mutta sitä ei koskaan tullut, joten 2 megaa on suurin, mitä on niin kuin oikeassa Amigassa. Ja sitten toi FastRAM normaalisti nopeuttaa aika lailla sitä konetta, joten suurin osa peleistä itse asiassa on kirjoitettu tällaiselle. Tässä on niin kuin se, että on 0,5 megaa chiprammia, 0,5 megaa vasta. Tämä on se normaali Amiga 500. Niin tämä on varmaan 3/4 peleistä targetti. Mutta tämän VHD-loadin kanssa tällä ei ole sinällään kauheata merkitystä, että se VHD-load kyllä järjestelee ne muistit sitten fiksusti. Sitä vaan pitää olla tarpeeksi, ja se vaatii, että jos laitat tämmöisen tosi pienen määrän, niin se välttämättä VHD-load ei edes toimi oikein. Mutta joka tapauksessa huomasin jotakin eroja, kun esimerkiksi sen tiputti tuohon 2 megaa chippiä 4 megaa fastia. Eli jos se VHD-load-juttu ei toimi, niin voi kokeilla. Mutta sitten oleellisempana asiana. Nämä ADF:t. Eli nyt on tullut tuki tälle ADF-levyformaatille, joka on se Amiga floppy-tuki. Ja tässähän näkyy sitten, että miten nämä on. Nämä on usein jotain kräkättyjä juttuja. Tämä on sitä Tosek-kokoelmasta nämä pelit, mitä mä otin. Ja tässä on nyt useita juttuja. Ensinnäkin nyt se, että nyt pitää ehdottomasti, kun näitä käyttää, niin pitää mennä tänne Game Settingsiin ja laittaa se niin kuin kuosiin, mikä kone on käytössä ja näin. Tässä on nämä samat hanikat, mitä mä äsken selitin, mutta täällä alhaalla, Amiga Model, ja nyt tämä on tarkka, eli mikä Amiga on se, mitä matkitaan. Ja nyt suurin osa peleistä, niin kannattaa valita joko tämä tai tämä. Eli tämä on kaikista vanhin 500 tai sitten seuraava. Ja niin kuin huomaatte, se tipauttaa tuon muistin tolleen 0,5 megaa chippiä, 0,5 megaa fastia. Tämä ylärivi on näkyvissä, vaikka se expert moodi ei ole päällä, sen takia tämä on ihan välttämätöntä. Expert moodi tuo sitten nämä vielä lisää. Mutta tämä on niin kuin
hyvin oleellista, koska mä kokeilin tuosta nyt äkkiä jotain ja noin puolet jättää toimimatta, jos se on Amiga 1200, ja se suhde on vielä rumempi oikeasti, koska mulla oli Amiga 1200 silloin, kun se oli uusi, ja yritettiin näitä 500 sen korppupelejä ladata, ja se onnistui tosi huonosti. Joko se itse peli sekoili, tai viimeistään niin, jos se oli kräkätty peli, siinä oli joku intro alussa, niin se sitten kaatoi sen koneen. Eli tämä hyvin todennäköisesti pitää käydä muuttamassa. Toinen juttu on se, että nythän on sitten pelejä, jossa on monta levykettä. Kolmeen levykkeeseen asti voi tehdä niin, että valitsee ekan tästä, jos on vaikka Turbo Outrani. Käytäisiin ensin tuolta Game Settingsistä, sielläkin on tosiaan taas ihan väärä. Pannaan noin. Niin sitten, tuossa lukee toi, eli nyt valitaan tää eka, sitten mennään tähän kakkoslevykkeeseen. Tuolla lukee toi Add, niin se painetaan näin. Nyt ne on siellä niinku peräkkäin, eli nyt kun sitten kun se kone pyytää vaihtamaan levyä, niin sitten pidetään tätä Home-nappia pohjassa ja painetaan tätä R:ää, ja silloin se niinku syöttää sen sinne. Ja näin voi tehdä enintään kolmelle levykkeelle. Sitten voi kolme levykettä laittaa jonoon. Eli jos on enemmän levykkeitä, sitten pitää tehdä playlistitiedosto, semmoinen M3U, mihin vaan niinku luettelee ne tiedostot, ADF:t peräkkäin. Mutta nyt tässä kohtaa esitän kyllä, että niistä monen levyn peleistä on olemassa ne VHD-loadit. Mä en näe mitään järkeä käyttää sitä, mutta kun ihan erikois, jos nyt satut jostain löytämään jonkun ihan täysin obskure jutun, ei toimi VHD-loadilla, niin sitten tällä systeemillä. Mutta muutenhan tämä on niin kuin ylimääräistä vaivaa, mutta mä latasin tuon Turbo Outronin tähän näin, kokeillaan ihan vaan, mä otin sen pois, joo, ei pitää mennä homea eikä aata. Juju. Niin katsotaan, mitä tapahtuu. Ja nyt se, tää on hyvin tuttu näköinen 500 Amigan boottiruutu. Ja sieltä se tosiaan tulee. Ja niin kuin näette, niin näissä on usein näitä juttuja. Vieläköhän Greyhaven BBS toimii. Mutta se on niin sanottava, että tosi paljon enemmän niin kuin totta kai. No niin, nyt tulee tämä. Ja nyt me painetaan menua, ei kun homea. Ja sitten meidän pitäisi pitää homea pohjassa ja painaa noin, ja nyt se vaihtaa sen. Joo, oli vähän hätäinen. Sitten pitää ottaa tuolta ruutunäppikseltä toi spacein painallus. Ja nyt se ehkä sitten toimisi. Kyllä. Ja toinen parannus, mitä oli tehty, oli se, että tämä ruutunäppis pitänyt toimia paremmin. Mullakin tuli viimeksi vastaan pari tapausta, jossa se vaan ei auennut, vaikka sen olisi pitänyt. Eli tämä on niinku ihan sinun tavalla yksinkertainen, ja se näyttää kohtuullisen toimivaltakin. Ei siinä mitään. Nyt se sieltä latailee. Ja tämän lisäksi siinä muutoslistassa oli, että jos käyttää sitä The C64 joystickia, jos haluaa sen kahvaohjaimen, niin sen napit on vaihdettu nyt toisin päin. Ja sitten oli tämmöisiä, että jos on käytössä vaan semmoinen tikku, missä ei ole tiettyjä nappeja, niin voi vaihtaa niin kuin ohjainta sillä lailla lennosta toiseen, niin kuin vaihtaa nyt joystickportit ja näin. Eli tämmöisiä muutoksia on tehty, mutta pääosin isoin muutos ehdottomasti tämä ADF. Ja nyt jos joku, mitä nyt tapahtuu, se lataa. No niin. Niin ehdottomasti jos odottelin nyt sitä, että ADF:ien takia että pääsee latailemaan jotain omia juttuja, eikä tarvitse sitä VHD-loadi-juttua, niin nyt se on sitten, se on niin kuin korjaantunut se asia. Miten tämä nyt toimii? Tuo näppäin konfiguraatio on nyt sepäsi. Se vaihtaa. Okei, tässä on kaasu ylöspäin, mikä on niin kuin unfortunate. Mutta en mä tätä peliä esittele, sen nyt tätä käynnistänytkään. Mutta näin on nyt sitten käynyt. Ja sitten jotain seivausjuttuja ja muita, mitä pystyy. Täältähän tosiaan pystyy täältä ulkoisestakin pelistä kyllä tallentamaan sen. Näin se menee sitten tonne.
Mutta joo, tämmöinen pikavideo vaan tästä halusin päivittää, kun tästä on niin paljon ollut porukka kiinnostunut ja tämä nyt juuri muuttui, niin tämmöinen tiedoksi.